Eräänä rauhallisena aamuna Pikkupökäle heräsi ja tunsi olonsa erityisen seikkailun haluiseksi. Se venytteli pehmeässä kodissaan ja katseli ympärilleen. Hänen kotinsa seinät olivat pehmeät ja vaaleanpunaiset, ja ne liikkuivat hitaasti edestakaisin kuin rauhallinen aalto. Tänään on se päivä. Pikkupökäle huudahti innoissaan. Tänään lähden suurelle matkalle. Se oli kuullut tarinoita ihmeellisestä paikasta nimeltä Vessanpönttö, ja nyt se halusi nähdä sen omin silmin. Pikkupökäle lähti pomppimaan eteenpäin kodissaan, joka oli kuin pitkä mutkitteleva käytävä. Se tunsi pehmeän pinnan allaan ja nautti jokaisesta pienestä hyppäyksestä. Matkalla se ohitti pieniä taskuja ja poimuja, jotka näyttivät mukavilta levähdyspaikoilta. Pian se saapui leveämpään kohtaan, missä iso pökäle lepäili mukavasti käytävän reunalla. Iso pökäle oli pyöreä ja pehmeä, ja sillä oli ystävälliset silmät. Hei iso pökäle, Pikkupökäle tervehti iloisesti. Arvaapa mitä, olen lähdössä suurelle seikkailulle. Lähdetkö kanssani? Iso pökäle katsoi Pikkupökälettä uteliaana. Seikkailulle? Kuulostaa jännittävältä. Minäkin olen odottanut matkapäivää. Kerro lisää. Pikkupökäle hypähti innoissaan. Olen kuullut tarinoita paikasta nimeltä Vessanpönttö. Se kuulostaa niin jännittävältä. Siellä on kuulemma paljon vettä ja pyörteitä. Ajattelin, että olisi hauskaa nähdä se omin silmin. Iso pökäle hymyili leveästi. Vau, se kuulostaa todella hauskalta. Totta kai lähden mukaan. Yhdessä on aina hauskempaa seikkailla. Niin Pikkupökäle ja Iso pökäle jatkoivat matkaa yhdessä. He liukuivat ja pyörivät pitkin suoliston pehmeää pintaa, nauraen ja jutellen. Välillä he pysähtyivät ihailemaan pieniä kuplia, jotka nousivat suoliston seinämistä. Katso noita kuplia, Pikkupökäle huudahti. Ne ovat niin kauniita ja kiiltäviä. Iso pökäle nauroi. Ja katso, miten ne kutittavat meitä ohi mennessään. He jatkoivat matkaansa, välillä leväten mukavissa taskuissa suoliston seinämillä. Iso pökäle kertoi Pikkupökäleelle tarinoita, joita se oli kuullut muilta pökäleiltä. Tiesitkö, että joskus suolistoon tulee ruokaa, joka ei ole vielä muuttunut pökäleeksi? Iso pökäle kysyi. Pikkupökäle pudisti päätään hämmästyneenä. Ei vielä pökälettä. Millaista se sitten on? No, kuulin, että joskus tänne tulee esimerkiksi pieniä vihreitä palloja. Niitä kutsutaan herneiksi. Ja joskus pitkiä, oransseja tikkuja, joita sanotaan porkkanoiksi. Pikkupökäle nauroi. Kuulostavat hassuilta. Onneksi meistä tulee aina kauniita ruskeita pökäleitä. Kun he olivat matkanneet jonkin aikaa, he saapuivat suoliston mutkaan, jonka takana näkyi jotain suurta ja erikoista. Tuo suuri ja erikoinen hahmo oli vanha pökäle, joka istuskeli rauhallisesti mutkan takana. Vanha pökäle oli hieman kuivunut ja ryppyinen, mutta sen silmissä loisti viisaus ja lempeys. Hei ystävät, vanha pökäle tervehti heitä lämpimästi. Mihin matka tällä kertaa vie? Hei vanha pökäle, Pikkupökäle ja Iso pökäle vastasivat yhteen ääneen. Olemme matkalla suureen seikkailuun,
Haluamme nähdä vessanpöntön. Vanha pökäle hymyili lempeästi. Vessanpönttö, se on todella upea paikka. Olen käynyt siellä monta kertaa elämäni aikana. Oletko todella? Pikkupökäle kysyi innoissaan. Millaista siellä on? Vanha pökäle nauroi hiljalleen. Se on jotain, mikä pitää kokea itse, mutta voin kertoa, että se on täynnä yllätyksiä ja jännitystä. Haluatteko, että tulen mukaan oppaaksi? Kyllä, tule ihmeessä, iso pökäle vastasi. Olisi hienoa kuulla lisää tarinoitasi matkalla. Niin 3 pökälettä jatkoivat matkaa yhdessä. Vanha pökäle kertoi heille tarinoita aiemmista seikkailuistaan, ja kaikki 3 nauroivat ja vitsailivat. He oppivat paljon uutta suolistosta ja sen tehtävästä. Tiesitkö, vanha pökäle selitti, että me pökäleet olemme oikeastaan hyvin tärkeitä. Me autamme pitämään suoliston puhtaana ja terveenä. Todellako? Pikkupökäle kysyi ihmeissään. Kyllä vain, vanha pökäle nyökkäsi. Kun me matkustamme suoliston läpi, keräämme mukanamme kaikkea, mitä keho ei enää tarvitse. Sitten viemme sen pois vessanpöntön kautta. Vau, iso pökäle huudahti. Olemme siis kuin pieniä siivoojia. Juuri niin, vanha pökäle hymyili. Ja siksi on tärkeää, että teemme tämän matkan säännöllisesti. Matkan varrella he kohtasivat monia jännittäviä asioita. He näkivät lisää pieniä kuplia, jotka kutittivat heitä ohi mennessään. Välillä he kulkivat läpi ahtaiden kohtien, joissa heidän piti pusertaa itsensä pienemmiksi. Täällähän on ahdasta, iso pökäle puhisi, kun he puristuivat läpi erityisen kapean kohdan. Älä huoli, vanha pökäle rohkaisi. Pian tulee taas leveämpi kohta. Muista vain hengittää syvään ja rentoutua. Ja tosiaan, pian he saapuivat leveämpään kohtaan, missä he pystyivät taas venyttelemään ja pyörimään vapaasti. Tämä on kuin vuoristorata, pikkupökäle nauroi iloisesti. Matkan aikana he myös tapasivat muita pökäleitä, jotka olivat matkalla samaan suuntaan. He vaihtoivat kuulumisia ja tarinoita, ja joskus he matkustivat yhdessä lyhyen matkan. Viimein, pitkän ja hauskan matkan jälkeen, 3 ystävystä saapuivat paikkaan, joka näytti erilaiselta kuin mikään, mitä he olivat aiemmin nähneet. Missä me olemme ja mikä tuo luolan suuaukosta pilkottava valo on? Pikkupökäle kysyi uteliaana. Vanha pökäle hymyili salaperäisesti. Olemme saapuneet suoliston päätepisteeseen Peppuun, ystäväni. Tämä on portti uuteen jännittävään maailmaan. He katsoivat ympärilleen ihmeissään. Pikkupökäle meni rohkeasti kohti valoa tulvivaa aukkoa ja kurkisti varovasti ulos kolosta. Tuolla reijän ulkopuolella näkyy valtava määrä vettä, pikkupökäle kertoi muille innostuneena. Ja totta tosiaan, siellä näkyi vessanpönttö. Iso, valkoinen allas täynnä kirkasta vettä. Se oli paljon suurempi kuin mikään, mitä pikkupökäle tai isopökäle olivat koskaan nähneet. Vau! Pikkupökäle ja isopökäle huudahtivat yhteen ääneen. Nyt alkaa matkan hauskin osa, vanha pökäle sanoi hymyillen. Kuka haluaa hypätä veteen ensimmäisenä? Pikkupökäle oli pökäleistä rohkein, joten hän halusi hypätä ensin.
Kuului mahtava loiskaus, kun pikkupökäle plumpsahti veteen. Jipii, se oli hurjan jännittävää, riemuitsi pikkupökäle ja rohkaisi myös muita pökäleitä hyppäämään alas. Vuorollaan iso pökäle ja vanha pökäle hyppäsivät vessanpönttöön ja yhdessä he nauroivat veden roiskuessa ympäri pönttöä. Yhtäkkiä kuului kova ääni kuin ukkosen jyrinä. Vesi alkoi pyöriä heidän ympärillään, ensin hitaasti ja sitten yhä nopeammin. Mitä tapahtuu? Pikkupökäle kysyi hieman pelokkaana. Ei hätää, vanha pökäle rauhoitteli. Tämä on normaalia. Pitäkää vain kiinni toisistanne ja nauttikaa kyydistä. 3 pökälettä ottivat toisiaan käsistä kiinni ja nauroivat iloisesti pyöriessään ympäri ja ympäri. Iik, tämähän on hauskaa, pikkupökäle kiljahti riemusta. Juhuu, iso pökäle hihkui pyöriessään. Nauttikaa kyydistä, ystävät, vanha pökäle nauroi. Tämä on vasta alkua. Ja niin 3 pökälettä huuhtoutuivat alas viemäristä, valmiina uusiin seikkailuihin. He tiesivät, että heidän matkansa oli tehnyt tärkeän tehtävän. He olivat auttaneet pitämään suoliston puhtaana ja terveenä. Kun he liukuivat pitkin viemäriputkia kuin vesiliukumäessä, he muistelivat hymyillen hauskaa matkaansa. He olivat oppineet paljon uutta, kokeneet jännittäviä asioita ja mikä tärkeintä, he olivat tehneet sen yhdessä ystävinä. Mihin me nyt menemme? Pikkupökäle kysyi innoissaan, kun he jatkoivat matkaansa pitkin putkistoa. Vanha pökäle hymyili salaperäisesti. Se, ystäväni, on toisen tarinan aihe, mutta voin kertoa, että edessämme on vielä monia seikkailuja. 3 pökälettä jatkoivat matkaansa, valmiina kohtaamaan kaikki uudet ja jännittävät asiat, joita tulevaisuus toisi tullessaan. He tiesivät, että niin kauan kuin he pysyisivät yhdessä, he selviäisivät mistä tahansa.